Miksot pei, viikko, kahvi, hetki taas, ja nyt aihe on erilainen. Tavallaan niin kuin ei ole mitään uutta Power BI desktopissa tai näin optimoi tätä DAX-kyselyä, tai ootko huomannut, että Data Factorissa on tuommoinen ominaisuus, vaan nyt niin kuin asia, joka ei ole millään tavalla uusi, eli ei ole meidän, ei ole niin kuin vuoden 2020 juttuja, ainakaan sovelluskehittäjälle, mutta aika monelle BI-tekijälle tai datatekijälle on uusia juttuja. Ja tätä samaa aihetta jatketaan silloin keskiviikkona siinä Segei hostaamassa meetupissa, jolloin jos olet onnistunut varaamaan paikkasi sinne, niin sitten ehdottomasti kyytiin. Ja jos nyt tuntuu siltä, että et pääsekään, niin luovuta, koska siellä oli jonossa varmaan 20 tyyppiä tällä hetkellä, niin idea siis se, että me ollaan aika särmiä kavereita, me ollaan oltu vähän huonoja perinteisesti, niin kuin tämmöisissä ohjelmistomaisissa toimintamalleissa, että on niin kuin hyvin yleistä edelleen, että me tehdään vaikka tietokantaan niin muutoksia Management Studiolla, että sinne syntyy näkymiä ja muutellaan taulujen rakenteita ja niin tehdään indeksejä ja kaikkea muuta. Ja sitten niin onneksi näissä muissa projektityypeissä, niin kuin vaikka analysis services malleissa, niin ne me ollaan niin kuin pakotettuja Visual Studion käyttöön sen takia, että se on se kehitystyökalu, mutta niissäkin ne niin kuin näkee versiohallintaa silleen, että kopioidaan verkkojakoa Ctrl-C, Ctrl-V, tyyppisesti turvaan tai muuta, niin tavallaan perinteisesti ollaan menty hurjasti eteenpäin vuosien aikana, mutta niin kuin BI- ja data-ihmiset niin perinteisesti eivät ehkä ole olleet niin kuin siinä eturintamassa ottamassa ohjelmistokehityksen tekniikoita käyttöön. Niin tämä on nyt tämmöinen, niin kuin, miten se voisi mennä tyyppinen sessio ja nyt niin kuin jostain, on selkeästi niin kuin jossain tämä asia on nostettu pöydälle, koska aika moni asiakas on niin kuin puhuu tästä ja haluaa ottaa näitä käytäntöjä käyttöön. Nyt ehkä meille BI-ammattilaisina niin olisi niin kuin hyvä olla tavallaan kertomassa asiakkaalle sitä tarinaa ja ei ainakaan niin kuin jäädä housut kintuissa kiinni siitä, että ei nyt olla ihan varmoja, että mistä tässä puhutaan. Niin tavallaan tämä on semmoinen tutoriaali aiheeseen. Olen miettinyt, että voisi pitää semmoisen päivän workshopin aiheesta, että näin niitä käytetään kaikille projektityypeille ja näin julkaistaan. Ja tätä mietin, niin voi tulla kevään aikana tämmöinen sessio, mutta mennään siihen itse asiaan. Eli nyt mulla on, niin ne, missä se mun Visual Studio on? Tuossa mulla on Visual Studio Solution, missä on kaksi projektia. Mulla on tietokantaprojekti, koska mä olen jo sen verran moderni, että mulla ei ole en Management Studiolla näitä ylläpidä. Ja sitten mulla on niin tabulaarinen malli täällä taustalla myöskin. Ja nyt sitten nämä on nyt jo tällä hetkellä deployattu palvelimelle sille, että tuolla SQL 3.1 on toi tabulaarinen malli ja ne tuolla on noi tietokannat tuossa destinaatio tietokantana tuossa tietokantapalvelimella. Ja nyt tehdään muutoksia, niin joku voisi siis tehdä suoraan muutoksia tietokantaan, mutta nyt me ne sovelluskehittäjinä halutaan tehdä se muutos tänne niin kuin Visual Studio koodiin ja nyt me tein tuossa harjoitellessa tämmöisen, että mä renamesin tuon currency sort nameiksi, niin nyt mä otan sen renamein pois tuosta näkymästä, eli ihan pieni muutos, ja lisätään sinne joku uusi näkymä vielä sen lisäksi, niin tehdään toinen näkymä, ja niin laitetaan se tänne mukaan. Se voi näyttää samalta, mutta saadaan tavallaan varmasti muutos tähän malliin. Ja, niin. Sitten sen jälkeen tämä tsekataan versiohallintaa. Eli tätäkin
en ole niin kuin jo muutaman vuoden, niin tämä on ollut ihan normaali tapa, että kyllä ne koodit niin ei enää ole sillä verkkolevyllä, vaan niitä laitetaan, niin kuin ne löytävät tiensä versionhallintaan, niin nyt kommitoidaan tämä tavara sisään, eli painetaan tuolta commit ja kuvataan siihen, että lisätty toinen näkymä ja valitaan commit ja commit all ja sync, niin silloin se kittirepo synkkaa sinne remote lokaatioon ja tai DevOps-palvelimelle ja samalla siihen paikalliseen lokaaliin kittirepoon, niin nyt me ollaan siis tehty muutos ja viety se versiohallinta. Ja nyt se uusi juttu on, että jos tästä julkaistaisiin, niin aika moni firma julkaisee vielä silleen, että me tehdään esimerkiksi tietokannalle schema compare, tai sitten me tolle analyysitabulaariselle mallille, niin jotkut julkaisee täältä, ei ehkä ihan huippu, tai sitten julkaisee sillä, niin nyt mulla on auki se, mutta sillä deployment wizardilla, niin tällä julkaisee sen mallin sinne palvelimelle. Ja periaatteessa tämä on juuri se, mitä me halutaan tehdä, mutta me haluttaisiin automatisoida tämä. Eli jos me tehdään schema compare itse, niin aina välillä joku raksio eri lailla kuin toisella kerralla, tai sitten jos me tehdään tällä deployment wizardilla, niin joskus unohtuu se muista roolit tai muista datasourceen nimet, ja sitten ne on sekaisin siellä. Niin tavallaan tämän automatisointi olisi se, minkä takia me tätä haluamme tehdä. Ja nyt se työkalu, mikä Microsoftin tuotevalikoimasta löytyy, niin on Azure DevOps, ja joko se on palveluna pilvestä ostettava, tai niin kuin mun tapauksessa, niin se on tavallaan omille palvelimille asennettu versio, mutta näyttää ja tuntuu samalta. Ehkä se pilviversio on hieman kyvykkäämpi, mutta tämän demon puitteissa niin käyttö hyvin samankaltaista. Ja nyt, niin jos mä otan tästä tälle refreshin, niin mun pitäisi nähdä, että nämä muutokset meni siinä pari minuuttia sitten, niin tuli tänne versiohallintaan sisään. Ja mikä tänne on sen jälkeen tehty, niin tänne on tehty tämmöinen build definition, joka löytyy tästä. Ja mikä se on, niin se kertoo, että kuinka tämä ratkaisu pitäisi valmistella tavallaan julkaistavaksi. Eli tarvitaan tämmöisiä build-palvelimia, niin mulla on täällä yksi kappale sellaisia, toinen virtuaalikone käytännössä, jonne se tarvittava agentti on asennettu, niin käytä sitä. Ja sitten etsi sieltä solutionista, etsi se solution tiedosto ja buildaa se. Sen jälkeen ne tulokset, jotka sieltä syntyy, eli tässä tapauksessa tähän syntyy DuckPack-tiedosto sille tietokantaprojektille ja sitten se AS-model-tiedosto sille tabulaariselle mallille. Niin otan ne näistä kahdesta eri kansiosta, toinen on sitä tabulaarista ja toinen on sitä tietokantaprojektista, ja sijoitan ne tämmöiseen artifact-kansioon. Ja sitten sen jälkeen julkaise se artifakti sinne takaisin tänne versiohallintaan. Ja tämä käynnistyy aina automaattisesti, kun tähän versiohallinnan masterhaaraan tulee lisäys. Ja nyt tavallaan normaalisti meillä olisi useita haaroja, ja vasta jossain vaiheessa se liitetään tuonne masterhaaraan, ja se käynnistäisi tai vastaavasti johonkin toiseen haaraan, joka on yhdessä sovittu, ja se käynnistäisi tämän prosessin. Mutta nyt mulla on lupa tavallaan tämän demon puitteissa niin julkaista suoraan tähän tavallaan pääversion haara branchiin, ja siitä seuraa, että äsken kun me toi lähetettiin tänne, niin lisätty toinen näkymä, niin se tuli tänne sisään, tämä huomasi tämä build pipeline sen, että se on tapahtunut ja lähti saman tien liikenteeseen ja käytännössä
mitä se teki, niin se mun agenttipalvelin latasi ne lähdekoodit versiohallinnasta, bildasi ne, se antaa nyt pari warningia, kun siellä on siellä Storage-proseduureissa viittauksia toisiin tietokantoihin, ja sen jälkeen kopioi ne syntyneet tuotokset sinne yhteen niin kuin Stagein kansioon, jonka se julkaisi takaisin tänne versiohallintaan. Ja täältä voisi katsoa, että mitä kaikkea sinne sitten meni. Eli tämä niin ne, tavallaan julkaisu, niin tämmöiset tavarathan tänne tavallaan lopputuotoksina syntyy, niin ne on nyt paketoitu yhdeksi paketiksi ja laitettu tämän nimiseen releasiin, joka on meillä käytössä. Ja sitten voisi olla, että tämä lähtisi automaattisesti liikenteeseen, mutta nyt en ole sitä aktivoinut, ei käy, niin kun pystytään demoamaan, niin me tehdään tämmöinen release pipeline, eli ensin on rakennettu se kokonaisuus otettu talteen, kutsutaan artifaktiksi, ja sitten sen jälkeen tehdään release pipeline, ja se käyttää tätä äskeistä kokoelmaa niistä lopputuloksista, ja sitten me kerrotaan sille, että mitä sen pitäisi tehdä, että se menee pihalle. Ja nyt mulla on tässä vain yksi julkaisu, mutta tuosta ottamalla klonen, katsotaan se lopuksi, niin me voitaisiin tästä tehdä esimerkiksi sille, että julkaise ensin testiin ja vaadi hyväksyntä joltain henkilöltä, ja sitten vasta tuotantoon tai QA-ympäristöön tai minne vaan. Tähän voi yhdistää automaattisia testejä, mutta ne ei ole tämän session agendalla vielä. Mutta tämä mun pipeline, niin se on käytännössä niin, että se lataa sen artifact-tiedoston sieltä, tai sen kokoelman, käyttää aina uusinta, mikä sinne on laitettu. Sen jälkeen ottaa sen DuckPack-tiedoston ja julkaisee sen tuonne SQL32-palvelimelle tuohon tietokantaan, ja se menee sitä kautta pihalle, ja sitten sen lisäksi julkaisee tämän tabulaarisen mallin, eli lataa sen tuolta kansiosta ja julkaisee sen 3.1. tuohon kansioon. Ja tavallaan tämä tapahtuu aina, kun me se release tehdään. Eli nyt sitten, kun me otetaan create release, niin toivotaan, että lähtee liikenteeseen näin. Mä klikkaan tuosta, että mä haluan manuaalisesti nähdä, mitä sille tapahtuu. Se on tuo kolmonen, joka me äsken tehtiin, niin se on se versio, joka julkaistaan. Täältä voisi suoraan valita vetovalikosta, että jos haluaa jonkun muun version, mikä me ollaan tehty, niin julkaista sinne tuotantoon, jolloin tavallaan se version hallinnan käsite muuttuu itse asiassa aika konkreettiseksi. Meillä on tietyt versiot, nämä on viety tiettyihin ympäristöihin, nyt halutaan viedä tuo versio tuohon ympäristöön. Luodaan create, se tekee sitä meille releasin, ja nyt sitten tämän jälkeen tämä voidaan deployata. Minä laitoin sen raksin siihen, että älä lähde automaattisesti deployaamaan, niin mä saan itse painaa tätä nappia. Nyt tuo versio menee, siellä oli aikaisemmin niin versio 13, nyt sinne menee 14, ja nyt se lähtee sitä tekemään. Ja tuosta kun otetaan logs, niin me nähdään, että mitä se on juuri sillä hetkellä menossa. Se lataa sen artifaktin, nyt se rakentaa sen tietokantamallin, ja sen jälkeen, kun se on sen saanut valmiiksi, niin se rakentaa ton analysis services tabulaarisen mallin sen perään. Tämä kestää hetken pidempään kuin tuon toisen tekeminen. Noin, nyt se sai DuckPackin valmiiksi, sai sen julkaistua, tämä menee pihalle, ja sekin meni valmiiksi. Jolloin näin me ollaan niin kuin määrämuotoisesti saatu aina julkaistua ne muutokset sellaisena kuin ne on, ja jos mennään katsoa, että tuliko sinne nyt niitä meidän muutoksia, niin jos me tälle painan refressiä, niin pitäisi saada se, oliko se toinen näkymä vai mikä sen nimi oli, niin se on nyt tossa. Eli se tuli sinne tavallaan tietokantaan julkaistua, koska semmoinen muutos me tehtiin
tehtiin koodi. Niin tavallaan huomattavasti paljon äärimuotoisemmin kuin se, että me itse koodattaisiin ja yrittäisiin muistaa, että miten, mitä me tehtiin mihinkäkin ympäristöön. Tai sitten huomattavasti paljon määrämuotoisemmin kuin se seuraava steppi, että meillä on kyllä versiohallinta, mutta me versiohallinnasta itse koostetaan jonkinlainen julkaistava paketti ja pyritään taas tuottamaan se sama koodi. Niin tämä on tavallaan nyt se sovelluskehittäjän näkemys aiheeseen, että sulla on koodi, laitat sen sisään siinä vaiheessa, kun se on hyväksytty mentäväksi eteenpäin, niin me voidaan myös kaikki BI-komponentit viedä ihan samalla lailla kuin tavallista softaa. Ehkä semmoisena pienenä nyanssina tällä hetkellä, että Power BI desktop-raporttien julkaisu, niin siinä ei olla vielä siellä. Lähinnä sen takia, että se binääri formaatti, niiden niin kuin versiohallinta yhteensopivuus on vähän huonohko, mutta niin sanotusti siihen ei voi sanoa, kun se on tiedossa, ja jos vielä hetken maltamme, niin saadaan sekin paippi kuntoon. Mutta tällä tavalla niin on niin kuin hyvin toistettava ja hyvin ympäristö mukava tapa julkaista eri paikkoihin. Ja tosiaan, jos katsoo, että miten tämä olisi viety eri ympäristöihin, jos mä otan tuosta kloonaan tänne, että tällä olisi julkaistu vaikka testiin, niin tällä menisi tuotantoon, mä muokkaisin täältä vaan ne oikeat palvelimet ja voisin tästä laittaa, että esimerkiksi tämä ei mene automaattisesti siihen seuraavaan vaiheeseen ja tämä vaatii jonkun henkilön hyväksynnän, niin sen jälkeen aina kun builti valmis, se menee testiin, ajetaan jotkut testit läpi, sitten jos joku hyväksyy sen, niin se lähtee siitä ylempiin ympäristöihin. Hyvä. Taas tuolta stop recording.